Solana on kyllä kaunis kaupunki. Ja niin on kyllä mun kotikuntakin niin, että mä rakastan Taivassaloa. Mun kotikunta Taivassalo on ihana paikka. Mä rakastan tätä mun kotikunta Taivassaloa aivan jäätävästi. Build a fortress, gonna build it strong. Build it strong, gonna build it bolt by bolt, blade by blade. Gonna build it all day long. Tynnyrei! Hei, siinä on tynnyrei. Mummo käveli varastamaan tynnyreitä. No ei varmaan mennä varastamaan. Ehkä se haki sieltä jotain omenajuttuja tai jotain. Niin mitä sulla on? Kasvatetaan ihan jäätävästi omenaa. Se ei tässä kaupungista jotenkaan, vaan siellä on Forestiaulalla. Solana Forestiaulalla kasvatetaan valtavasti omenaa. Omenaa. Olen omena, olen omena, olen pyöreä omena. Olen omena. Vitsi se vitsi laulu, se on pääs vitsi sentään. Heti kun puhuu omenoista, niin tulee meille Omen-elokuvat tai sit Omena-biisi. Molemmat rupeaa pyöri pääs vitsi Omen-elokuvat, ne Omen kauhuleffat tai sitten Omena-biisit. Olen omena, olen omena, olen pyöreä omena. Olen omena, olen omena, olen pyöreä, pyöreä omena. Olen Omen-elokuvan kauhuhetket. Olen pahin painajaisesi. Juh, ei nyt sentään. No, musta vähän niinku Trevor Phillips asennoitumista ja Vas Montenegro asennoitumista. I am your nightmare! Trevor Phillips, Vas Montenegro. Kovia videopelihahmoja, niin asennoitu niihin sitten I am your nightmare. I am your baddest, most evil nightmare. I am your darkest nightmare. I was thinking about Trevor Phillips and Vas Montenegro. Both characters I was thinking about what they used to say. If you keep doing the same thing million times and believe trash. Yeah, that's what I meant to say, trash. If you think and if you do the same thing million times and believe trash to change, that's insane. Ja en piti sanoa sen kirjoitusversio sit lausuisi, mitä Vas Montenegro on hokea. Vas Montenegro hokee, että jos sinä teet samaa ja samaa uudelleen ja luulet, että jokin muuttuu, niin sen täytyy olla hullu asia sen. No se itse hokee sitä samalla lausetta, että se myöskin taistelee Jason Brodin kanssa semmoista toistuvaa taistelua, joka niinku ei tunnu muuttuvan miksikään koskaan. Open up the door when the morning light shines in. Mä olen enemmänkin Jacob Seedin fani. Se muistuttaa vähän niinku mua. Paitsi John Seed on taas sit lapsuus muistuttaa mua, paitsi mä en ollut koskaan ottolapsi, mutta mua kyllä silti kohdellut ihan kauheasti siis. Moni perheenjäsen. Onneksi äiti oli aina tosi kiltti ja ystävällinen, mutta siis isä oli vähän toista maailmaa. Siinä mielessä muistuttaa, mun lapsuus muistuttaa vähän niinku John Seed lahkonjohtajan lapsuutta. Se oli painajaista sen lapsuus. Pakotettiin tunnustamaan asioita, joita ei ollut koskaan tehnyt, siis kamalia tekoja. Nyt mä en usko, että mä koskaan olen tein edes. Semmoisen mut pakotettiin tunnustamaan, että siinä mielessä John Seedin lapsuus muistuttaa mun lapsuutta. When the light shines in.
Ja sitten taas Jacob Seedin niin muistuttaa vähän niinku mitä mä oon nykyään. Siis mä oon aikuisen sen elämäni. Täällä filosofisesti olla samalla mielellä luonnonsuojelu. Sitten myöskin luontoon yhteyttä ottaminen ja sitten semmonen niinku myös on toi. No kumminkin silloin on aika paljon semmosia erilaisia aatteita, mitä mäkin näen omakseni. Jacob Seedin lahkojohtaja. No reaches up to the sky when the sun goes down and the wind gets cold. We'll be warm inside. Storm will keep on brewing. Stormblood. Ulfric Stormblood. No senkin mä vähän pystyn samaistumaan ainakin siihen, että mä ajan semmoista niinku... Et Suomen kanssa ensin. No kyllä mä itse ajan semmoista. Mä tiedän, että mä nauroin just äsken, mutta kyllä mä itse kannatan sitä, että Suomen kanssa ensin. Sitten vasta muut porukat. Tuolla ulkomailla siis. Ja erityisesti, että jos täällä Suomessa asuu joku, niin kyllä sitä voidaan tukea. Koska se on Suomen kansalainen. Meillä on just Suomen kansalaiset ja kaksi. Jos joku asuu, joka on muuttunut täällä, niin kyllä senkin oikeuksia voidaan ajaa, koska jos se on syntynyt täällä ja semmoinen, että se ei tullut mistä ulkomailta ja riahuu ja tee terroristi-iskuja täällä, niin kyllä sitten on ihan hyväksyttävää, että se asuu täällä. Jos ei se tee... Jos se ei tee rikoksia, jos ei se tee terroristi-iskuja, niin kyllä se sit saa asua täällä ihan vapaasti. Kuka vaan, siis suomalainen ihan kuka vaan. Kyllä suomalainenkin saattaa ruveta tekemään rikoksia siis. Just, että jos suomalainenkin tekee rikoksia ihan äärettömästi, niin kannattaako se asua tämmöisessä näin hyvässä maassa? Joka on melkein kuin paratiisin maan päällä tuo Suomi. Ja oikeesti, mä tiedän, että mä vähän ehkä vapaan vähän nauriskella asioihin, ja jos mä en edes mua ei oikeastaan nauruta, mutta siis kyllä tää oikeesti on aika paratiisin maan päällä tää Suomen maa. Mun mielestä ainakin. Tämä on ehkä ihan paratiisi, ei tänne mikään taivasta ei edelleen, se on ihan aika lähellä olla. Suomen maa on aika hyvä maa asua oikeesti. Aika jäätävä hyvä maa asua. Se on erityisesti semmoiset rikokset, jos ei satuta mitään, jos on vaikka viinarokerin alkaa elettyä sitä jotain. Siinähän ei satuta muuta kuin itseään ja asiakkaita. Siis jos on tehnyt jotain huonoa viinaa, joka on siis myrkkyviinaa, niin se on ihan eri asia, mutta jos tekee kunnon viinaa ja sitten siinä on vaan se viinalaki, joka asettuu vastaan, niin samoin mä katson vähän muitakin päihteitä vähän samalla tavalla, että jos joku itse vaan käyttää jotain päihteitä, niin ei sitä nyt tarvitse minnekään karkottaa semmoista hyvästä. Vapaus antaa kaikkien aatteiden ja kukkien kukkia. Sitä mä mietin. Mä oon vaan niin ääri-isänmaallinen oikeesti, kun mä katson joka kulmaa siitä isänmaallisuudesta, mä olen todella syvälle niihin joka isänmaallisuuden aatteiden ajatuksiin. Mä oon äärimmäisen en mä oo ääriaatteinen, mutta mä oon niinku äärimmäisen konservatiivinen. Ehkä jonkun verran oikeistolainen, mutta sit mä oon samaan aikaan mä kannatan luonnonsuojelua, että mulla on vähän semmonen kompleksi. Joo, en mä tietenkään mene äärimmäiseksi luonnonsuojelua, sit en mä ruppea mitään iskuja tekemään. No sen takia, että mä kannatan luonnonsuojelua. Ainoa mitä mä meinaan on, että ihmiset ei vitti roskaa tai ei vitti ihmiset roskalle, että jättäis roskaamisen pois ihmiset kokonaan. Niin. Tämmöiset kylät ja kaupungitkin näyttää paljon hienommalta, kun kukaan ei roskaa enää. Sitä mä vaan tässä meinaan. Ja ehkä metsän kaatamista voisi vähän vähentää.
ei meidän tarvinnut joka metsä kaataa tosta vaan yhtäkkiä, varsinkin kun se ei oikein hyödytä, koska jos niitä nuoria puita rupeaa kauheat vauhtia kaatamaan, niin se menee ihan pilalle se koko metsä. Vähän nuoren kaata kaikki puut pois, niin ei sit oo kauheasti hyötyä, ei sit tuu edes hyvät rahat. Antaa puiden kasvaa kauhean korkeaksi sit vasta kaataa, kun ne on mahdollista kaataa, mutta ovat vielä kumminkin, siis jos on kaatometsä esimerkiksi, niin just se, siinä on, kaikissa on viisas raja tai silleen, kaikissa pitää viisas raja tai silleen. Viisaat rajat, kun pitää kaikessa asioissa, niin se hoituu se asia kunnolla. We know right from wrong. A house will still be standing, and the world is all but gone. Oh, the voice don't lie. We're gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. Shines in. Light shines in. Shines in. When the morning light shines in. Build the castle, gonna build it high. Build it high, gonna build it brick by brick. Stone by stone, till it reaches up to the sky. And the sun goes down and the wind gets cold. We'll be warm inside. Stone will keep on brewing. Too high. Oh, the voice don't lie. We're gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. Tää on mun lempparipelejä, vaikka tää on tosi haukuttu ja kritisoitu peli, niin tää on silti mun lempparipelejä. Tää Sonic the Hedgehog Next Generation 2006. Sonic the Hedgehog Next Generation 2006. Lempparipelejä oikeesti. Tykkään pelata tätä peliä. Vetää niitä kenttiä ja kaikki semmoista. Be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. Light shines in. Gonna build a fortress. Build a fortress, gonna build it strong. Build it strong, gonna build that song. Gonna write the song down. Open up the door when the morning light shines in. Light shines in. Gonna build a fortress. Build a fortress, gonna build it strong. Build it strong, build it bolt by bolt, blade by blade. Build it all day long. Make it through the winter storm. We know right from wrong. Our house will still be standing when the world is all but gone. Oh, the voice Don't lie, you're gonna be safe and sound tonight.
The strong don't cry, gonna open up the door when the morning light shines in. Light shines in. Light shines in. The light shines in when the morning light shines in.